No, se tuntuu oudolta kertoa, mutta mä oon suomalainen. Mä katson vähän, niinku se kamera on tossa. Mut mä katon niinku tätä tabletin ruutua. Niinku, mä katon sitä niinku suoraan itteeni naamaan. Mut joo, mun piti vaan kertoa. Ja tulevilla videoilla tuutte näkee tällaisen. Tällaisen mä tein tänään, kun mä olin tyttökerhossa. Joo, mä en oo keksinyt tällä vielä nimeä. Tällä pitää laittaa tuollainen hammas ja joo, siis tää on ensimmäinen dragoni, jonka mä oon tehnyt tälleen. Oho, täältä sisältä tänne lähtee tää juttu. Nyt mä oon ihan maalissa, koska joo, tohon tuli vähän maalia, kun mun kaverit vähän niinku maalas. Ja sitten, ottakas, niin mulla on vihdoin viimein tämä. Vähän jännittää. Mä laitan pauselle, mä yritän puhua nää englanniksi. Et muutkin ymmärtää. No se meni kyllä ihan mönkään, mut joo. Mulla on tää. Lähtee katto. Tässä on tää katto. Ja tolle. Ovet aukee. Joo, ja sitten tääkin aukee. Ja täällä on vähän hieno juttu. Tää on niinku tosi outoa julkaista tällainen video, jos mä puhun suomea omalla äänellä. Mä en oo tehnyt edes voice revealia. Pitikin näyttää. Mä oon mestari muuten Pokemon Go'ssa. Mä unohdin sen. Piti näyttää, että mä oon mestari Pokemon Go'ssa. Mä näytän vähän Pokemoneja. Ja oikeesti mua jännittää julkaista tää. Pitäisköhän mun... En mä tiedä. Onhan mulla tulista. Sinulla on se... No en mä jaksa lukea. Se on joku 79 GT tää. Siirretään muistikortille. En siirrä. Perusvastaus. En siirrä. Tosin otan nopea mun friendit. Ja tossa on siis mun tyyppi, jos se nyt näkyis. Eli siis joo, mä oon keltaisessa, koska Zapdos on paras. Ja mä näytän vähän mun Pokemoneille. Eli siis tässä on, kun tää näkyis, kattokaa, 100%. Miten suuntaan tää nyt? Kun tää on niinku väärinpäin, niin mä vähän aloittaa. Sitten mulla on tällainen Mamosvaini. Garchompia löytyy. Galarian Shiny Articuno. Tollanen. Ei, älä käännä se. Voihan sitä Goodraa ja Graudonia ja toistakin Graudonia. Hei. Joo. Sitten Tyranitar. Sitten Palkia. Mä näytän mulle tärkeitä. Sitten Xerneas. Tää on sellainen random video. Sitten löytyy Vaporeoni, jonka nimi on Sakura. Mä yritin saada ton Espeonin, mutta mä en sittenkään saanut. Joo, Charizardi löytyy normi versiona.
Sitten löytyy Shiny, Charizard. Joo, minulla on normaali. Ja se Shiny on vielä Dynamax. Sain sen Laihialta niinku sen Shiny Galarian artikuun. Missäs? Tässä. Ja tää ei oo se, mut kattokas tää. Niin. Aika cool. Löytyy normi Pokemonia. Ja mä menen siis pihalle. Sitten on Terrakioni ja... Mini-T-Rexi. Sori jos mä teen koko ajan niinku tälleen. Mulla on ruokaa jäänyt just tonne hampaan väliin, mut ei anneta se haitata. Ruddigon 2024. Shiny Moltres. Tarkenna. Shiny Moltres. Kyllä. Epäonnen Jolteon. Mä en muista miten... Tarkenna. Mä en muista... Mä kerron vähän nyt tarinaa näistä. Mä en muista miten ihmeessä tää niinku tapahtui. Mä painoin Jolteonia. Niinku, mä olin ihan sairaan kaukana. Sitten mä näin siellä kaukana Gabaitin. Niin sit mä painoin Jolteonia. Ja joo, se on tää sama Jolteon. Mä nappasin sen Jolteoni. Ja se on se sama Jolteon. Ja sitten mä huomasin, mä nappasin sen, niin sit se Gabite oli sitä niinku lähtenyt. Ja sit mä olin sitä vitsi epäonnen Jolteon. Sellainen tarina. Mitä sienniä Pokemonia? Virse on. Nyt se on vaan valoruutu. Tässä tää on. Ja... Dynamax. Joo. Cobalion. Löytyy. Täällä löytyy Skeledirge ja kaikkea. Salamense. Ai niin. Mä unohdin. Tää Salamense. Mulla on vaan yksi. Oi, älä nyt. Niin tää Salamense. Niin mä kerron senkin tarinan, koska se on aika hauska. Et niinku... Tää Salamense. Silloin kun mä olin kipeä. Niinku mä olin koulussa. Silloin oli vissiin keskiviikko. Jos mä oikein muistan. Niinku muistan vielä päivän, jolloin mä olin kipeä. Niin silloin keskiviikkona. Niin mä juoksin. Kun mä olin menossa kaverinkaan. Niin mä juoksin ihan täyttä tonne, missä toi Salamense on, jossain Pokestopilla. Ja sitten, arvatkaas mitä, se Charizard liittyy tähän. Mä sain Ruddigonin samana päivänä, mä treidasin mun kaverinkaan. Niin mä sain sen Ruddigonin, eli siis sen Ruddidukin, joka on melkein best buddy. Ja sitten, kun mä menin hakemaan sitä Charizardia, mulla oli tosi huono olo. Ja sit mä olin sille, aivan sama vaikka mä oksennan, niin mä menen hakemaan sen Charizardin. Ja sit mä menin hakemaan sen. Ja arvatkaas mitä, kotona mä oksensin. Joo, en halua kertoa teille enempää mun oksennustaudeista. Ja mä olin kipeä. Joo, siinä on Rudidudi. Onneksi mulla nykyään on Gabite. Rajastas mulla on niinku 400 Pokemonia. Joo, mulla ei ole enää mitään sen jännempää. Mulla on 2 Mesprittiä, sitten Shadowpalkia. Joo. Ei oo mitään muuta ihmeellistä. Mut nyt mun pitää kyllä sanoa yksi juttu englanniksi teille.
kun se yksi tyyppi oli kysynyt, että mistä sä oot saanut niinku noita dinofiguureja ja noita leuloja. Mä voisin näyttää yhden jutun. Tässä on mun Indoraptor. Joo, mä oon updateannut tätä, mutta se ei oo se pää-Indoraptor. Niin, kun se oli kysynyt multa, että mistä sä oot saanut, mä laitan puhelimen, mistä sä oot oikein saanut mistä sä oikein ostat noi? Sillä where do you buy those figures? Niin mä olin yrittänyt vastata, mutta mä en osaa niinku kirjoittaa englanniksi. Niinku, mä sanon nyt ihan suoraan, mä en oo sit mikään maailman parhain klisee heittäjä, mutta I am from Finland and I don't know where you can get these figures in somewhere where you are. Yeah. Mitäs ihmettä mulle tuli viesti? Sori, on pakko peittää toi. Oh my god, kattokaa. Se on Audi! Siis oh my god, mitä ihmettä. Mut joo. Joo, tää nyt meni vähän sekoiluksi tää video, mutta me nähdään sitten joskus. Moikka. Bye bye.